Onni, ensimmäinen mestispeli nyt plakkaris tänään. Tuto oli 3-2 parempi. Kerro vähän ensinnäkin, millainen matsi on. No, kyllä mä väitän, että me oltiin parempi ja oli meillä enemmän paikkoja, mutta Tuto nyt sai pari vähän halvempaa maalia ja sitten sitä katkoosti tiivisti. Peli loppui ja kesti ja voitti sitten ottelu. Niin, varmaan aika paljon jäi hampaakolla. Kyllähän toi niin sanotusti jäi vähän harmittamaan, että kolmas erä aika lailla täysin oli kokonaan meidän, että siinä olisi pitänyt saada pari maalia. Niin, oliko se siitä maalin teosta kiinni vai jäikö jotain tukitoimia puuttumaan? Tuto oli kyllä kova noissa, ettei helposti maalille päässyt, mutta kyllä meidän paikkoja oli pari maalia, että olisi pitänyt pystyä tekemään. Tämä oli sulle tosiaan ensimmäinen mestispeli, miltä se vauhti tuntui? Pesiin mitään niin erikoista. On pelattu pari harkkapeliä ja näin, niin hyvin kulki. Niin, miltä tuntuu oma peli? Ihan hyvä. Ketjun kanssa saatiin hyvin hyökkäyspäähän kaikkea aikaa, mutta ei nyt sitten maaliin saatu tehtyä. Niin, aika nopealla aikataululla siinä mielessä, että viikolla kun pelasit U20-sissä, sait varmaan ihan hyvin tatsin päälle siellä. Joo, sain hyvin tatsin, että ja nyt eilen oli hyvät treenit tossa noin, niin saa hyvä itseluottamus kentälle, niin sitä kautta sitten kun hyvä peli saatiin meidän kentältä aikaa. Perjantai, lauantai, vieras pelit, Tampere, Kokkola, minkälaisia ajatuksia niistä tässä vaiheessa? Hyvät asiat mukaan tässä näin, että kyllä tässä paljon oli hyvää. Ja sitten tietenkin noin parannettavat asiat, että niitä käydään varmasti tällä viikon läpi ja pistää ne kuntoon, niin lähdetään hakemaan pisteet, mistä nyt haetaankaan. Taltaa. Kiitos. Kiitos.